Ulkona näette tuulivoimaloita pyörimässä ja ne ottavat yksinkertaisesti energiaa tuulen liikkeestä, joka siellä tapahtuu. Meillä on tänään teille mukana sensori, sisäilmasensori. Se toimii samalla tavalla, mutta ottaa energiansa auringosta. Puhumme May Climate CO2-näytöstä LoRaWAN Edition 868, joka on tarkoitettu Eurooppaan. Neutraali pahvilaatikko, ei siinä ole paljon nähtävää, mutta laite tulee suoraan tyylikkäässä pakkauksessa. Mukana tulee 2 proppua ja itse laite. Mutta ennen kuin mennään siihen, näytän teille taas M-Climatein hienon käyttöorjeen. Olen vakuuttunut siitä, että he osaavat tehdä sen todella hyvin. Siinä on kaikki, mitä voisitte toivoa. Mukana on myös suora linkki online-wikiin ja vielä lisää kiinnitysohjeita siitä, miten laite kannattaa asentaa, jotta se toimii hyvin. Sehän on loppujen lopuksi teidän omaksi parhaaksemme. Mitä saamme? Tässä saamme nopean e-igniten. Se tarkoittaa, että jos jokin muuttuu tai painan jotain tapahtuu oikeasti heti. Sitten on orgaaninen aurinkopaneeli. Huomio, älkää laittako sitä suoraan auringonvaloon, vaan aina vähän sivuun niin, että valo tulee ikään kuin biljardipallon lailla 2, 3, 4 kulman kautta ennen kuin se osuu sensoriin. Muuten aurinkopaneelinne valitettavasti heikkenee pikkuhiljaa. Niitä ei ole suunniteltu kestämään runsasta valoa. Ne on tehty niin, että ne saavat valoa hitaasti. Sitten näemme täällä alhaalla tarkistusnapin ja sen vieressä oudon näköisen napin. Ei olekaan nappi, vaan Peer Anturin. Ja jos aktivoitte tämän Peer Anturin downlinkin kautta, kannattaa ehkä antaa vähän enemmän virtaa kuin pelkästään tämän aurinkopaneelin verran. Aurinkopaneeli on siis erinomainen CO2-anturin, lämpötila-anturin, ilmankosteusanturin ja look-anturin käyttöön. Mutta heti kun teette jotain intensiivisempää, kuten Peer Anturin käyttöä, eli kun jatkuvasti tarkkaillaan liikkuuko huoneessa jotain, tarvitsette vähän enemmän virtaa. Ei se muuten onnistukaan. Katsotaanpa mitä kaikkea muuta täällä vielä on. Eli selkeästi sisäkäyttöön tarkoitettu laite, koska se on avoin monelta puolelta. En ripustaisi tätä ulos, varsinkaan tuon orgaanisen aurinkopaneelin takia. Ja takapuolella on reset-painike, jota pitää painaa esimerkiksi klemmarilla, jos haluatte käynnistää laitteen. Ja sitten näette tässä tällaisen paristonakero. Tämä on käterä siinä tapauksessa, että sanotte, okei, tarvitsen ehdottomasti tämän Peer Anturin omaan käyttööni, niin laitatte vain paristot tänne ja voitte käyttää laitetta liiketunnistimen kanssa. Tai jos haluatte asentaa sen pysyvästi, näitä pieniä kiinnitysläppiä reunoilla varten. Voitte nimittäin tuoda USB-C-kaapelin 2 puolelta ja antaa sille jatkuvasti virtaa 5 voltilla. Silloin se voi myös lähettää koko ajan. Takana oleva metallikiinnike toimii käytännössä varkaussuojana. Se kiinnitetään seinään, siksi mukana on myös proput, ja sitten se ruuvataan kiinni alapuolelta, jolloin teillä on kaiken kaikkiaan hieno näyttö. Voitte muuttaa näytymisen alta. Mitä siinä näytetään, en valitettavasti pystynyt näyttämään teille tässä sammuneessa laitteessa kovin hyvin. Mutta katsokaa dokumentaariasta. Siellä on erilaisia vaihtoehtoja, mitä näytölle voi laittaa, voitte itse säätää sen. Ja kaikkein parasta, jos ajattelette, että no nyt minulla on jo laite, joka tuottaa itse energiansa, miten päivitykset sitten hoitavat? Ne voitte lähettää LoRaWANin kautta, niin sanotun FUOTan, eli Firmware Update Over the Airin avulla. Eli LoRaWANin kautta voitte lähettää laitteille uuden laiteohjelmiston M-Climatein Enterprise-alustan kautta. Tämä on maksutonta tämän toimenpiteen osalta, ja näin laitteet pysyvät aina ajan tasalla. Tällä hetkellä toivoisin tietysti itsekin omistavani tällaisen laitteen, mutta te varmaan ehditte ensin kauppaan. Kiitos siitä, että pysytte uskollisina meille ja toivotan teille paljon iloa ostoksille IoT-kaupassa. Moikka V:n kanssa.